Tervetuloa ensinnäkin sydämellisesti kaikki tänne meidän syyskauden avajaisiin. Ja kiva nähdä teitä kaikkia. Ja mä en ole itse ollut tuolla käsityökerhossa hirveästi enkä Pesetkasta, niin Silja on varmaan kaikille tuttu. Joo. Ja mäkin muistan monet kasvot, mutta en ihan kaikkia. Eli mä oon ollut nyt parisen vuotta Siljan manttelin periä ja yrittänyt kovasti hänen saappaisiinsa mahtua. Uusi puheenjohtaja, Lahden osaston uusi puheenjohtaja. Ja on kiva, että joitain teistä tunnistan, mutta en kaikkia. Niin me varmasti tullaan tutuiksi tässä syksyn varrella toivon mukaan. Ja kaikkia lämpimästi myös tervetulleeksi toivotan noihin meidän muihin tapahtumiin. Ja en tiedä, seuraatteko meidän Facebook-sivuja tai oletteko niin kuin jäseninä saaneet multa sähköpostia, mutta tuolla on paperiversiona sitten meidän näitä syksyn tapahtumia. Ja syksyn tapahtumat elävät koko ajan, että siellä on luvassa Pesetkan ja näiden vakiojuttujen keskustelukerhon ja sitten käsityökerhon lisäksi niin katsotaan elokuvia ja on sineman musikaalia ja kaikkia mukavaa tulossa. Ja toivottavasti nähdään mahdollisimman monissa yhteyksissä. Tervetuloa kaikille. No niin, Silja voi sanoa sen verran, että nyt en muista monesko kerta on tää syyskauden avajaiset. Oltiin Kotiniemessä ja me on oltu Enonsaaressa ja me on oltu vaikka missä. Meitä on parhaimmillaan Enonsaareen, niin ei kaikki mahduttu yhteen laivaan kun mentiin. Mutta se, että siitä on aikaa, silloin oli näitä venäjän kielen lukijoita kouluissa niin paljon, että nämä opettajineen ja vanhempineen oli sitten näitä venäjän kielen lukijoita. Niin se laiva oli aina täys, kun mentiin Enonsaareen ja minulla oli pari ämpärillistä lettutaikinaa ja aika pitkä jono, kun minä 2 pannulla koitin paistaa sitä, että jokainen saisi sen letun. Eli hyvin paljon on kaikki muuttunut, mutta se, että kuitenkin tämä tapahtuma ja tämän luonne ja jotenkin tämä tunnelma näissä tapahtumissa niin on minusta säilynyt, koska siis en tiedä enkä tunne ihanimpia ihmisiä kuin te. Jatketaan. Joo, kiitos. Perinne säilyy. Perinne säilyy. Рябинушка, что взгрустнула ты?